on everybody! Jag är här idag och jag är här och jag pratar nu här. För helvete. Kyllä. Mutta eipä tuossa on tullut videoon värkättyä muutaman päivän. Tässä nyt on perhe lastenhoidossa mennyt ja nyt on semmonen 4-5 tuntia kerkiä yössä aina nukkua. Pikkusen aina, vähän aina menee vähän univeleikkoon. Joutuu sitten yhtä aikaa ottamaan päiväunia kuin lapsetkin, kun ei se ole yöllä kuulla nukkua. Lapset kuluttaa yöllä, niin sitten pienemmät lapset itkee yöllä, niin herällä, niin sitten pitää päivällä koettaa niitä korjaa. Eikä tuossa varmaan kaava enää mene, kun se uusi työhommatkin alkaa. Ensin pitää käydä siellä paikan päällä. Tai sitten joutuu se 400 kilometriä sitten ajamaan suuntaan pois. Mutta lähiaikoinahan se selviää sitten, kun minä lähden käymään. Kyllä minä sieltä kuvaan sitten heti matskua ja katsotaan, minkälainen yritys on kyseessä. Mitä sieltä löytyy ja näin pois. Mutta siihen asti ollaan tässä ja rupaatellaan ja jollaan. Siihen asti ollaan ja rupaatellaan aatolla. Aatolla ei ole ja rupaatellaan. Meinasin, että olisin käynyt, kun kuulin, että Arttu Lindemani oli tuolla perjantaina ollut tuolla Tokmannilla, niin meinasin, että enhän minä vittu kerennyt sitten, kun tässä perhearki on, niin perheen kanssa niin areen touhu, niin ei vaikka ei sitten kerennyt eikä jaksa, että vittu minä en jaksa lähteä sitä. Että minä olisin Lindemani tekenyt nimmarin hakemus, kun olisin sanonut, että kirjoitapa se ilman lappu. Tässä on Arttu lappu, kirjoita siihen, että Narttu Kinderman. Kirjoita oma nimikirjoitus siihen, Narttu Kinderman. On se kyllä nykyhyvä. Vittu, montako niitä on näitä tubettajia, jotka on Deata, sitten Kindermanni. No kyllä se Deata, olen minä kuullut sitä Deatan musiikkia, mitä se on tehnyt, niin kyllä se nyt se parempata on kuin se Kindermannin musiikki. Mutta silti niin on se vaan vittu ihmepuumi ja mikä se yks vittu on saatana se. Eikö se yks mikä jätkä se on vittu kansa niin. Tuure Borelius vai mikä vittu. Mikä se on se jätkä niin saatana. Niin onko se joku vittu että kaikki kun ne ruppee, mutta pitäisikö se itekin ruveta levy tekemään. Pitäisikö se single tehdä, niin jos. Kyllä minä nyt suoraan sanon, että jos vittu sillä musiikilla, mitä ne tekkö. Niin jos sillä perkele piästä jonnekin vitu joku musiikkiyhtiö, niin kyllä ne ei silloin minunkin kappaleen ole. Minä en tiedä minä päivänä tahtoo paremman kappaleen.